Tuossa niin noin pieni reikä. Niin. En tiedä onko sama. Saat 50, jos sillä on se mun morri suupielessä. Oon mä ennenkin pyytänyt kaverin vieitä. Nyt on Jarkolla semmonen kala kiinni. Nyt on jo lähellä kun pumppa. Mä koitan saada sen pään tuohon. Kun se kääntyy vähän niin mä nostan sen. Nyt! Mahtuuko se oikeesti? Ei tai mahtua sitä reistä. Vettää väkiin. Ota nyt menee taas. Ei mitään. Ota se. Se väsyy. Vittu, tämä on niinku lohen väsystä. Siimahan sulla on. Mulla on paksu siima onneksi. 0,30. Mäkin jättiin paremman kameran kotiin justiinsa. Nyt. Nyt saatana sitten. Pistä leuva sisälle vaikka. Ei oo vielä. Leuvan tappaa kiinni vaan. Ai saatana! Ai perkele! Oi jumalauta! Näin ne otetaan kuule nyt! Ammattimiehet on eri. Onko siellä suussa useampia koukkuja? Niin, moneko? Voi helvetti! Moneko? Meikäläiset toivottavasti se on lohikalla satana pilikillä. Lyöhän. Ei jumalauta. Se on muuten lohi eikä taivu. Niin on, niin on. Voi vittu. Mahtava.